Soile tässä, terve. Mä oon vuodesta 2017 alkaen puhunut sellaisesta uudenlaisesta mittayksiköstä kuin inhimilli. Mun mielestä tämä inhimilli on ehkä tärkein ja kestävin mitta työelämässä. Nythän meillä on työelämässä lähes toimialasta riippumatta aika kiristävä ja kuormittava tilanne. Osa tästä jännitteestä syntyy erilaisista työn kehitystrendeistä, osa ihmisen elämisympäristöjen muutoksista ja osa taas ihmisen ja työn välisen suhteen muutoksista. Me tunnetaan jo sellaisia ilmiöitä kuin kasvavat mielenterveysongelmat, hiljainen irtisanoutuminen, etätyöhön etääntyneet tai puhe työn pitovoimasta. Yleinen tulevaisuuden näky on, että työelämän kompleksisuus ja kaikenlainen ennakoimattomuus vaan lisääntyy. Ja yhä useamman on osattava johtaa työssään itse itseään. Ja jos jokin, niin tämä vaatii itsensä kohtaamisen taitoja. Monityön muutos on todella nopeaa ja vauhdissa pysyminen vaatii ihmisiltä paljon. Ihmisen tavassa olla ihminen on kuitenkin erityistä viipyilevyyttä ja monia ihan evoluution pohjautuvia lainalaisuuksia. Ja nykymeno on jo tästä syystä monelle erityistä selviytymistä vaativaa. Me kuitenkin ymmärretään, että ihminen on inhimillisen kohtaamisen ja elämän kokemisen taidoissa täysin ylivertainen verrattuna esim. Koneeseen. Ja me tiedetään, että just nämä taidot on niitä, jotka tulee ratkaisemaan sen, miten me selvitään monimutkaistuvan työelämän haasteista. Tulevaisuuden menestystekijät eivät siis liitykään pelkästään teknologiseen kehitykseen, vaan ehkä jopa paradoksaalisesti juuri ihmisenä olemiseen, vuorovaikutustaitoihin, kohtaamisen taitoihin, tunnetaitoihin, tietoisuus- ja läsnäolotaitoihin. Mutta jaksetaanko me olla työpaikoilla inhimillisiä ihmisiä tänä päivänä ja onko meillä siellä tilaa olla sellainen? Onko meillä mahdollisuuksia pysähtyä ihmettelemään meissä kaikissa olevaa inhimillistä voimaa ja sitä, miten just se kannattelee meitä viisaasti ratkomaan pulmia ja luomaan voimaannuttavia selviytymisen kokemuksia. Nopeasti muuttuva työelämä, teknologinen kehitys ja työprosessien uudelleenjärjestely, niin niiden rinnalla olisi tosi tarpeellista vaalia kohtaavia pysähtymisiä, sellaisia, joissa vaalitaan näitä inhimillisiä ominaisuuksia ja huolletaan niitä. Ihminen ei omaksu asioita siirtotekniikalla, vaan oman kokemuksensa kautta kohtaamalla. Työnohjaus, työidentiteettivalmennus ja lyhytterapeuttinen työskentely vastaa tähän työelämähaasteeseen. Ja mä rakennan tällaisia vakauttavia ja vaikuttavia pysäkkejä työyhteisöille, tiimeille ja henkilökohtaisesti. Millainen inhimillinen voisi kasvaa teidän työpaikalla tai sun työelämäkokemuksessa?